Ja uutisista oikein hyvää huomenta. Venäjän kustantaja Karelskaja gubernia, joka monta vuotta menestyksellisesti toimi Petroskoissa, pakotettiin vaihtaa työpaikan ristiriidasta vallan kanssa. Siihen yhtiöön kuuluvat sanomalehti Karelskaja gubernia ja verkkosivusto Gubernia Daily. Toimitus osoitti arvostelevia kirjoituksia sekä Karjalan valtion että paikallisen maaherran Aleksanteri Hutilaisen ja hänen hallituksen puoleen. Riippumattomien asiantuntijoiden arvointiin gubernia on yksinäinen oppositikustantaja Venäjän Karjalassa. Oikeuden poliisikomisarioiden elimet ilmoittivat Karelskaja gubernia vapauttaa huoneisto tämän vuoden toukokuussa. Petroskoin oikeus päätti, että huoneiston 2 kerrosta eivät ollut laillisia. Gubernia yritti kiistää tätä päätöstä. Oikeuskäsittely, joka kesti muutaman kuukauden, ei muuttanut alkuperäistä oikeuspäätöstä. Karjalan viranomaiset eivät tullut gubernian vastaan ja eivät käyneet laillistamaan toimituksen huoneistoa, vaikka tällaisia pyyntöjä kustantajan johto oli toistanut monia kertoja. Miten ajattelevat guberniassa? Poismuutto on yksi Karjalan hallituksen menetelmä, koska tätä media ei voi tarkastaa, ja sillä siplit. Samanlainen tilanne oli vuonna 2003, jolloin sanomalehti Gubernia pakotettiin kuukauden kuluessa hylätä oleskelu Varlamovin kadulla Petroskoissa. Tähän asti toimitus 5 vuotta vuokrasi huoneiston paikalliselta rakennusyhtiöltä. Lisäksi eri aikoina gubernialta pidätettiin painoksia, kielletettiin kaupata sanomalehtiä postin ja kioskioiden läpi. Yritettiin aloittaa rikollisia tapauksia päätoimittajan ja lehtimiehien vasten. Viikko sitten Petroskoin oikeus hylkäsi kaikki gubernian valituksia ja määräsi viivyttelemättä vapauttaa rakennustilan. Viime lauantaina gubernian työntekijät jättivät toimituksen Vatuutin kadulla Petroskoissa. Itse rakennus todennäköisesti purataan poikki. Toimituskunnan ja osakkeen omistamien kokouksen jälkeen oli päätetty siirtää ainoa Karjalan oppositikustantajan verkkosivusto Gubernia Daily Helsinkiin. Toimituksessa arvelevat, että tämä toimenpide auttaa välttää Karjalan viranomaisten painoa ja ratkaisee kustantajan sijoituspaikan ongelman. Tällä hetkellä sivusto Gubernia Daily valmistaa ja julkaisee uutisia ja materiaalia uudesta toimituksesta Suomesta. Samassa järjestelmässä toimii toinen tunnettu Venäjän riippumaton sivusto Medusa. Sen toimitus sijaitsee Riassa, Latviassa. Siitä, miten Venäjän sivuston toimitus järjestettiin Helsingissä, keskustellaan lähitulevaisuudessa. Mitä Hutilainen hutisee tällä hetkellä, se on tuntematon uutinen. Jatkamme tilaisuuden seuraamista.